Maanmittauslaitoksen paikkatietokeskus vastaa Metsähovin geodeettisen tutkimusaseman toiminnasta. Sen ansiosta satelliittipaikannus on tarkinta mahdollista, mikä on edellytys yhä useammille yhteiskunnan toiminnoille. Kaikki tieto, johon liitetään sijainti, on paikkatietoa. Tarvitsemme paikannusta ja paikkatietoa vuorokauden ympäri, jotta yhteiskuntamme toimii. Sijainnin tarkkuus on kriittinen tekijä esimerkiksi rakennusprojekteissa, liikenteessä ja logistiikassa. Jotta paikkatieto on luotettavaa, sen on oltava ajantasaista. Maapallo ja sen pinta on jatkuvassa liikkeessä ja maan muodot muuttuvat. Vesi tulvii kaupunkien kaduille eri puolilla etelä- ja lounaisrannikkoa. Paikkatiedon pohjana olevaa koordinaattijärjestelmää tulee valvoa ja päivittää jatkuvasti. Geodesia mittaa ja tutkii maan kokoa, muotoa ja painovoimakenttää, kohteiden sijaintia sekä niiden ajallisia muutoksia. Moderni geodesia palvelee yhteiskuntamme keskeisiä infrastruktuurin perustarpeita. Metsähovin havainnot yhdessä maailman muiden geodeettisten tutkimusasemien kanssa tuottavat mittaukset ja koordinaattijärjestelmät, jotka mahdollistavat paikannussatelliittien ja maata tutkivien satelliittien toiminnan. Metsähovin avulla Suomi hoitaa myös tärkeän osuutensa globaalien koordinaatistojen ylläpidossa, joka on YK:n kestävän kehityksen tavoite. Metsähovin geodeettinen tutkimusasema varmistaa, että satelliittipaikannuksen paikannustiedot ovat yhteensopivia kansallisen paikkatiedon kanssa. Näin kriittiset toiminnot toimivat luotettavasti, pelastusajoneuvot löytävät perille ja laivat sekä lentokoneet suunnistavat. Tarkka geodeettinen mittaustieto on kriittisen tärkeää päätöksenteossa, kun ennustetaan ilmastonmuutokseen sopeutumista ja sen vaikutuksia elinympäristöömme ja talouteemme. Paikkatiedon ja geodeettisen mittaustiedon tarkkuusvaatimukset kasvavat jatkuvasti. Tarvetta kasvattavat muun muassa älyliikenne ja paikkatietoon perustuva uusi liiketoiminta sekä erityisesti ilmastonmuutoksen konkreettisten vaikutusten arviointi. Arviointitietoa tarvitaan päätöksenteon tueksi. Satelliittimittausten tarkkuudesta riippuu, kuinka luotettavasti arktisen alueen muutoksia voidaan seurata ja arvioida muutosten vaikutuksia esimerkiksi merenpinnan nousuun ja elinolosuhteisiimme. Suomella on korkeatasoista osaamista ja 100-vuotinen traditio geodesian huippumaana. Jotta myös tulevaisuudessa yhteiskunnan kriittisten toimintojen ja päätöksenteon tueksi on tarjolla tarkinta ja luotettavinta tietoa, tarvitaan Metsähovin geodeettista tutkimusasemaa. Se on Suomen etu. Nyt ja tulevaisuudessa.